Morjes kaikki. Täällä ollaan Raatokaisen kanssa taas pelkäämässä tunneleissa. Kolmas osa tätä House of Ashes, niin kuin tuhka. Ja lähdetään kattoon, että miten tämä peli jatkuu. Tämä pelataan aika tiuhaan tahtiin tässä nyt läpi, että päästään itse loppuun ja saatte myös katsojat sitten jotain katsottavaa kokonaisen pelisarjan muodossa. Ja ei mitään. Tervetuloa mukaan. Onko Raatokainen jo linjoilla? Täällä ollaan. Terve vaan sinnekin puolelle. Terve vaan myös sinne kaikille ihanille katsojille. Muistahan painaa muuten samalla sitten ready, niin päästään latailemaan tätä hommaa. Joo, ja muistakaa te painaa tilaa molempien kanavalta, jos ette ole vielä sitä tehnyt. Aika hieno aasinsilta oli siinä. Eikö ollut? Kyllä, myynti kyllä vaan. Noni. Kyllä, kyllä. Me tiputtiin nyt sitten yhdessä sinne luolaan ja molemmat heittiin flaret ja mitäs kaikkea muuta kivaa siinä nyt oli. Katsotaan, mistä täällä näyttääkö tämä nyt jonkun videon vielä uusiksi vai päästäänkö me suoraan siihen kävelyosiin. Mäkin laitan kohta tallenteen päälle jaka. Joo, ei se näyttää videon vielä uusiksi. Ei se mitään, kertaus on opintojen äiti. Kyllä. Merwin! Jason! No niin, lähdetään tutkimaan, mitä luola meille tarjoaa. Tämä on kyllä nyt, tämä on jännittävää. Tulee ihan Resident Evil 2 vibat. Jason! Kieltämät. Ai sinne ei saanut mennä, aha. Jason! I'm close, man! I'm coming! Siitä tulikin muuten mieleeni siitä Resident Evil 2, että siihen on tehty first person modi. Joo, ei. Sillä mä ajattelin, voisin sen pelata läpi sillä first person modilla. Ah, että se ei olisi niin, kuin, se ei olisi niin kuumottava niinkin. Olis, se olis. Se vasta oliskin. No nimenomaan. Se on vähän niin kuin helpottaa asioita, kun sen saa pelata olaan takaa. Oh fucking shit. Fucking kidding me. Oh no. Mä en tiedä mitä sulla tapahtuu, mutta mulla meni just tommonen hyvinkin tuttu juuri näistä Resident Evil-peleistä, tommonen hirviö tosta nurkan takaa. Meikä on varmaan tulossa, mä vasta ihailen arkeologisia asioita täällä. Okei. Ja samalla mahtavia valoefektejä, on komeennäköinen tää tasku. Ei. Arvaa hei, haluanko mennä tonne? Veikkaan, että et, mutta sitten taas tavallaan pikkusen kiinnostaa kuitenkin. Kyllä siis hyvin vähän, mutta mä menen nopeasti. Auttaako se? Menee nopeasti. En tiedä, muakin aletaan vähän pelottelemaan täällä pikkuhiljaa. Sä löysit kuvan, mutta mä löysin semmosen hirviön. Tuossa meinaa luki, että Raatokainen found a picture. Kato! Morro! Kerro! Ain't that something? Where on God's green earth have we landed? We need to get back topside, regroup with the rest of the squad, and signal for medevac. This place ain't no weapon silo, but it's sure as fuck crawling with Iraqis. Okay. Nick? Sergeant K, pull yourself together. Eyes wide. Mä löysin, mä näin jotain. What do you mean, saw something? I mean, it wasn't human. In a tunnel.
Should have never gotten up that helo. I fucking knew it. I knew you weren't ready for this. I swear to God, do not get God involved in this bullshit. Now, I don't want to hear another fucking word. You pull your shit together right fucking now before you get us both killed. You gotta believe me. No, you believe this, Sergeant. You didn't see shit. Mua pelottaa, mutta samalla mä en halua olla mikään nössykkä. Mä yritän just silleen, että nyt jätkät pitääkää pakkakasassa, hei. Ihan sama mitä näitte, nyt pakkakasassa. No niin, se sitä mäkin tässä nyt yritin, mutta nyt... Ja mäkin tuossa toimin commanding officer ja sitten koko ajan tulee vaan punaista nuolta. Mutta nyt tää alkaa niin kuin olen kuumottava ja tästä minä pidän. Vaikka pelkäänkin todella paljon. Tässä oli siis äsken tuo kuva ja sitten siinä oli joku nappi, se näytti, että squeeze. Mä en tiedä, että yrittääkö se tarjota jotain niin kuin mahdollisuutta, että tästä pääsisi jonnekin. En tiedä, mä en pysty edes katsoa, mitä tossa on. Tai sit mä en vaan osaa pelata tätä. Täällä on tää ovi näköinen. Okei, näs sinne. Mut sä kurkkasit siis ton kuvan, mikä oli tuo, missä me äsken oltiin. Joo, se näytti jonkun todella ei lainkaan häiritsevän flashbackin tai jonkun muun sen. Okei, no niin. Mihin sä menit? Hei, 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 hei! Mä menin portaat takas alas ja vasemman. Juurisi. Sä olit niinku 2 metrin päässä ja mä olin jo aivan paniikissa, että missä sä oot? Ja näytti jo sun vinkkelistä, että olisi tullut se klassinen Blair Witch-projekti elokuvan lopetus, sitten meikä vaan seinään vasten liikkumatta. Se oli kyllä raju sillä. Oho! What the fuck is happening? Squirming around! It's bad. He's bleeding out. We have to cut him down right now. Hold tight, buddy. We got you. Nick, I need you here. Cut the wires! Millä se sitä sahaa? Oh, he's fucked. He's so fucked. You don't think I can kill you? You're gonna pull through, brother. Suck it up. There's morphine in my pack. Kaveri on aika huonona. Pikku se ei oo. Hurry the hell up! We got this. You keep lookout. Fuck! Lookout for what? Jesus, who the hell loaded these packs? Täti on vähän ihmeessä, että mistä pitäisi olla nyt niinku huono. Oho, oho! Mihin vittu se lähti? What the fuck just happened? Clarice? Tällaista Predator-naksuttelua kuuluu jostain. Fuck with that. Move now! What happened? What the fuck is out there? Nyt alkaa niinku syke nousta, tää on aika melkoista. Jos sanoo, että se on hyvän viihteen merkki, kun suu on pysynyt auki niinku 2 minuuttia putkeen. Niin on, mutta ei yhtään tullut ääntä pihalle. Joo, eikä happea oo kulkenut ees. Ei. Ei kun se on Mervin. No, ei Merviniä. Just give it to me straight. Not gonna lie, man. It's pretty fucking bad. He's out there, he's running down on us. Get him still. Get him warping in him. Shut up. Hold it the fuck in. Oh, man, you're fucking killing him! Onneksi sä sait sen päätöksen. I need you with me, Nick. Mä olisin painanut paniikissa väärää nappia. Tökännyt itse sen jalkaa. Nick, you're choking him! Can't find fucking balls. It can't be. I didn't mean. He's gone, Nick. Merwin's dead. Mitä? Tukehuti? Mitä sä teit? No en mitään. Ei mitään.
Vai jumalauta, oliko tossa se naputusjuttu se, että mä pidin kättä sen suun edelleen? Voi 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 voi. Siis oliko sulla joku tota niin... 3 kertaa piti naputtaa hiiren nappia, mut mun mielestä se oli vaan niinku, että se piti sitä paikallaan ja kättä suun edessä, mut oliko se nyt sit... ei oo ei voi olla mahdollista, hei. Ei saa nauraa, tiedätkö se tuntuu pahalta, hei, kaveri. Se on mun coping mechanism, musta tuntuu, että mä en pysty käsittelemään sitä, että sä ehkä oikeesti murhasit sen tyypin just. Toi siis ei ollut tarkoituksenmukaista katsoa, että ei sitten, ei todellakaan. Oh no. Captain! Mä kuljen tuo koko viikonlopun, tiedätkö sä, rantoja pitkin ja... Että tiedätkö sä, miksi? Miksi? Katso, nauti jotain hiekkarantaa. Tärätukseni mun kauas kantaa. Sulla on nyt varmaan jotkut omat kekkerit siellä. Mä oon Eerikin ja Rachelin kautta. Joo, mä oon nyt taas tää Iraki-sotilas, joka putos kans sinne luolaan. Aivan. Hän kan handi masriya maharda astaham asma musiqa. I think something terrible will happen. Ala babana la lama kan gayin lama kan gayin bus ahna fein dilwaqti. Siis kun tää on niin, tiedätkö, tää on niin aidon näköinen jotenkin, että tää on paljon kuumottavampaa kuin monet muut pelit. Joo, sitten kun tietää sen, että koko homma pyörii sen ympärillä, että mikä tahansa päätös saattaa johtaa kenen tahansa kuolemaan. Se oli kyllä mun mielestä aikamoinen fuck up, jos se oli todella, mä kuristin sen Mervin. Siis oikeesti, hei! Se on todella... Todella näästiä kyllä. Voi olla, että joutuu jätkän videon kyllä tsiigaamaan. Joo, ja kun siis siinä on vaan se, että naputan. Totta kai sä automaattisesti naputat sitä. Mut pitäis katsoa, että mitä siinä tekee. Voi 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 voi. Aha. That's nasty. Inspektio, en mä halua nyt tuota ruumista edelleen uudestaan tutkia. Tää on kuumottavaa. Nyt mun... ase vie tippu tonne johonkin kallioleikkaukseen. Se löysit taas jonkun kuvan. Joo, se oli kans semmosia ihan mukavia kuvia näkyy siitä. Joo, siis mä oon nyt tällä sotilaalla täällä alhaalla ja mä tiputin mun aseen justiin sinne jo kallion väliin ja nyt mä joudun seuraamaan näitä verijälkiä. Ei, not cool at all. Ei. Ei. Pitkä tunneli, sytkän valo, kakkaa housussa. Ei hyvä. Mikä tuota nurkan takaa hyppää kohta? Hello? Anybody here? Is there anyone out there? Syvä henkäys. Mun täytyy vähän examainata tätä paikkaa. Mua kans ihan pikkusen jännittää, että mihin tää nyt johtaa, tää meidän avioliittoleiri täällä. Nyt mä en voi naputtaa, koska nyt avataan vaan ovi. No voisit väärän oven ja koko tiimi kuoli. Mitä? No ei oikeesti. Mihin näin?
On aika rohkea kaveri siis tollain, kun ajattelee. Saatana! Ja samalla kun tuli samalla kun tuli jumpscare, niin mulle tuupattiin ase ja mulla oli nanosekuntia aikaa reagoida. Se arva painoinko väärää nappia. Mitenhän tuo jätkän track recordi huomioita, niin mitenhän tossa käy? Joo, heitä sillä kivellä sitä naamaa. Auttaa varmaan ihan todella paljon. Run away! Ai vittu. Tää on taas niin läppä, kun mulla on ihan rauhallista täällä ja sieltä kuuluu hirveetä. Toi Predator jahtaa mua nyt koko ajan täällä. Sitä on ihan hirvittävää. Raatokaisen kanavan katsojat, katsokaa tämä pätkä, saatte naurun aihetta. Pazuzu! Ei sentään oranssi joku... Pazuzu. Mä just kanssa menisin sanoa ihan samaa, koska siis... Näitkö sä nyt joku samaa kuin mä, vaan oliko silläkin joku? Vai lukitko mä Pazuzu siellä? Pazuzu luki siellä, joo. No niin, yes, yes, I found one. Joo, älä naura vielä, se nousee sieltä kyllä. Siis nyt puhutaan siis tosta hirviöstä. Sen päälle tippui tommonen joku lavetti. Luojan kiitos, se on ohi. Raatokainen is epic. Yes, I know. Very epic, man. Yeah, boy. Vähän, mä en oikein nyt ihan pääse jyvälle. Mä oon saanut semmosia flashbackkejä nyt löytänyt X-paikoista ja mä haluaisin tietää, että mitä joo, ne tarkoittaa. Näenkö mä jonkun tulevan vaihtoehdon vaan etukäteen vai vältänkö mä jonkun tulevan tapahtuman? En mä tiedä, mun pelikokemus on pilalla, koska mä kuristin sen kaveri hengiltä. Damn it. All this crap must be what Kayla's detecting. Intruder is deciding? Frustrated. How'd you get it so wrong? I'm sorry, Eric. Mä oon turhautunut. How could you have gotten it so wrong? You look around you. You went through all this shit for what? Like a few barrels and crates? Tuleeko sieltä joku hyvä comeback? Oh no. I've messed up. Should have triple checked the data. Exhausted every possibility. Sä yrität nyt rakentaa tätä meidän juttua uudestaan. Mä se just tuossa sanoin, että mä laitan Erikin nöyristelee nyt niin paljon kuin vaan mahdollista. Loppuu se kukkoilu. Joo, ihan hyvä. On ollut kyllä hieno osa kolmonen tähän asti. Todella hieno. On siis tunnelma nimittäin kohdalla. Juu, nyt on rytinä. This looks like archaeological gear. Somebody was studying this room. Siis mä en vaan pääse tästä niinku, anteeksi kun mä puhun koko ajan, mut niinku mä en pääse tästä vaan mitenkään niinku tästä ajatuksesta, kuinka hieno tää peli on. On, tää on virkistävä kokemus. It'll work. Just needs gas. We need to find some. Okay, find some gasoline. You regretting not calling for additional air support yet? No sitä löytyy varmaan täältä luolasta niinku ihan järkyttäviä määriä. Just tossa sanoi ihan samaa kyllä. Mikä helvetin nappi tossa? We're picking up this thing started. Fuck, that's a hell of a lot of fireworks. Joo, no nyt ei kannattaisi ainakaan mitään pensaita tulen kanssa niinku leikkiä, koska täällä on aika paljon niinku räjähteitä sidottu noihin paaluihin. Mikä homma? You need to get these lights running ASAP. I can't see shit. Mun piti nähdä jotain, mutta sit mä en pystynytkään kattoo mitään, okei?
Tää Rachel jotenkin lagaa ihan käsittämättömän paljon. Okei. Mitä mun nyt pitää, niin sitä on ihan ihmeellistä. Mitä mun pitää kattella? Jotain tyhjyyttä. Mä kattelen jotain savitauluja täällä ja äsken oli joku järkyttävä. Mä löysin jonkun numero. A29. Mitä tapahtuu? Kune e-form tablet with the catalog label posted on it. Mä pystyn tuolla... mä avasin jonkun secrets-valiko. Okei. Mä oon pause-valikossa. Miksi? Siis kun mä avasin sen secrets-valiko. Joo, ei mitään. Pahoittelut siitä. Ei mitään. Mä vaan, että mikä... A29 löysin numeron. No, tai siis tuo savitaulu oli merkattu sille. Maybe climbing out of the cavern back there would have been the smarter move. Way I see it, if these people were here before us, they must be on the way out. Mitä tossakin nyt on? Hei. I found the gasoline. Nice, I found dynamite. Oh no. Eric, hyvä yhdistelmä. Give me a hand with these cans. Yes, maybe we can put something together. I think the gasoline likes fire with dynamite very much. Da. How's the lake holding up? Lake? Oh, you mean the prosthesis? I lost my leg back on the highway. Don't. I still feel guilty. Mä häiritsee, kun Rachelin silmät on niin lähellä toisiaan. Pikkusen crazy eyes kyllä. On. Kyllä aukes korkki helposti. Shit. What's wrong? Fuel tube's worn loose. The damn valve is leaking. Can it be fixed? We have to secure the tube before starting the generator. There's gotta be something here to fix it. Jeesus teippiä. Same feeling. Overall, it's a weak setup. Could have been done under pressure. Don't know the constraints they were working under. Mitä helvettiä noin on? Siinä on vasara. Oho! Mikä helvetti taas tuli? Secret found. Dynamite. Yeah, dynamite. Wherever you are, Nick. I hope you're safe. Näkyykö duktapee missään? All call signs, this is King. Does anyone copy? Over. Ei. Tuolla on joku työpöytä, olisiko siinä? This is King to all call signs. Are you receiving? Examine. Siinähän se on pöydällä. Hyvä. I have the duct tape, man. Ei muuta kuin generaattori kuntoon sitten. See if we can jumpstart this generator. Pitääks mun tulla sinne? Mä hukkasin jo sen generaattori. Ja oikeesti mä hukkasin sen generaattori. Onko se tossa? On. Hyvä. Nyt on kyllä hauska, että sä oot tässä luolassa, niin sä löydät kaiken tarpeellisen, mutta kotoa et löydä nippusidettä. Mhm. We need to stay focused. Whatever issues are between us, we can't let them cloud our judgment. Ois on vähän sarkastinen. Gee, thanks for the advice. I'll try not to let our failed marriage get in the way of our mission. Just keep your eyes on the job. Ouch! Don't worry, sorry, I know exactly pakko. What I'm doing. Hold the fuel pipe.
It's done. Hey, give me a hand with this panel. Look at the state of these. They're shot. Feels like so long since we worked on something together. Same time feels like yesterday. Why do we leave things like this? I tried. But you made it so hard for me to stay. We should have stuck together. I don't think either of us expected to be out of each other's lives for so long. Past year or so, my head's been buried in Kalis, and I was blind to anything else. No, ollaan nyt vähän kunnioittaviakin välillä. No, let's make love right now, right here. Rage. Let's go out with a bang. Say what's on your mind. Kylläpäs tässä nyt puidaan. Nyt mä menen tunteella sisään. I've missed you, Rage. Like you wouldn't believe. Back then, I don't know, things seemed confused, but now, it just seems simpler. Oi. Niin kyllä mäkin olen. Mä oon samaa mieltä. Maybe there's hope for us after all. Tämä oli niin kauniisti sanottu kerta kaikkiaan. That should give it better. Kukaan ei koskaan sanonut mulle mitään noin kaunista. Ja sitten on oikea hetki sille alienille hyökätä jostain. Niin no, nyt paskapuheet sikseen. We have power. I have the power. There's a way in for these people. There's a way out for us. Let's take a look around. Aukotutta. Tuskin kauaa. Juu, mä luulen kans. Fuck. Ollaanko taas omissa supeissamme? En tiedä, mutta mua jahtaa nyt tommonen mörkö. Okei, ollaan samassa siis. Joo. Kun on vähän aikaa kereitä ampua. Sä päästelit ohi siinä. Joo, ei, niinku, ei kerkeä mitenkään. Niin hitaasti liikkuu tuo tää. Kyllä. Tuli muuten mieleen, että tämä House of Ashes on ilmeisesti jatkoa sille Little Hope-pelille, mikä tuli ennen tätä. Until Dawnhan ei siis ole ollenkaan Dark Picturesin peli. Niin, kyllä. Tänä vuonna pitäisi tulla vielä uusi. Joku Devil se oli. Damn! The predator is eating your face! Or my face. God, I hate this place. Syötinkö jonkun naama sulla? Ja se yritti syödä mun naamaa. Noni, takaisin näihin lovebirdseihin. Yes. Aha, investigate tape. Recorder, se oli sillä teltassa. Tai siis siellä. Ilmeisesti täällä, kun tää välkkyy ihan hullun lailla. Hullun lailla. Tää hyvä, kun tää valitsee jotain, niin tää pyörii aina pari kierrosta ympyrää, tää Rachel. The tape is all tangled up. It's fine, I can fix that. Eihän tää, mä saan kelata ton nauhan takasta. Kela. When did you stop wearing yours? Onks lyijykynää? En mä tarvitse lyijykynää. I didn't.
pikkusormen kynnelläkin voi sen kelata. Missä sun vihkisormus on, Rachel? I've moved on. Eikö, sä olit vaan mulle niin jotenkin... Mua kohtaa jotenkin niin kiltti. Vasta päästiin lämmittelyvaiheeseen. Jätkä rupeaa vetää kylmää pyyhettämäkän naaman. Ei, kun mä laitoin nyt sen hyvän ratkaisun. Aha, no niin. Me ollaan ihan tiiminä tässä, kato. Nyt sä murrat mun ranteen sit. I want you back. Hyvä on sitten. No mä nyt sanoin, että nyt rupeaa niinku tulee aika riittävästi tätä jo korvista kohti tää touhu. Niin tulee, sen takia mä todenkin nyt näin. Aika kylmä, ice cold. Yes! Yeah, bitch! I knew it. The bones of this temple are drenched in blood. Saatan joutua tekemään tiukkoja valintoja kohta, Rachel. I don't like you anymore, Eric. This is not over. I have Nick now. For eons we lived as children in this world, unaware of the horrors that slumber beneath our feet. Ja varmaan sulla on päätös, että jätätkö Rachelille luolaan kuolemaan? Kyllä! Siinä kun mitataan kuinka iso mies Erik oikeesti on, niin voit arvata. Kyllä ihan sata varmasti. Okei, Randolphilla oli siellä jotain beefiä. Hello? Hello? Shit! Okei. Okay. Taas mennään. Not supposed to play out like this. Any call signs? This is King. Contact! Taking fire! Just everyone call me, over! That's Rachel! King, this is Mailman 2-1, actual. Say again, over. King, this is Mailman 2-1, actual. How copy, over? Damn! I got you, Gazzetti. Haiseekohan cliffhangerille tää homma? Puoli tuntia tää. Mä luulen kuule, että... Me pistetään... Älä ihan vielä. Katsojat noin kohta... Jätetään roikkuun vähän niinku... Sä vielä päätät jotain. Okay. Ei! Kämmäsitkö? Vittu, miten pitkään sitä piti jatkaa. Meikä onnistui monta kertaa putki. Piti sydämen tykytyksiä seurata. Juu, sama mulla. Juu. Mut kun mä osuin jokaiseen, sit se yhtäkkiä vaan loppu, niin ei kämmäs. Mä en ilmeisesti. No niin, mä arvasin. Saat tuoda tämä kohta, mistä mä näin jo semmosen ennakkonäytöksen tossa vartti sitten. Mä perun kaikki aikaisemmat puheeni. Mä oon tosi pahoillani, Rachel. Mä en jostain syystä osaa klikata tätä mun hiirtä tällä hetkellä. Älä mä en nyt tiedä, mun käteen tuli joku semmonen kramp. No! Why, Eric? No fucking no. No niin, nyt mä joudun valitsemaan varmaan, nyt mä kämmään. Come on. Fuck.
Damn it, Rachel, will you hold still? This is too tight, I think. I'm so sorry, Rachel. I'm so sorry. Noni, ei. Hupsista. Ei, no. You can have your Nick. Ai saatana, mä tiesin tän. Mä en oo kuollut, uskotko? Ei näkynyt kyllä, ei. Mä just sanoin tuossa, että jos tässä käy toisinpäin, että Erik tippuu, niin sekään ei olisi harmittanut mua. Kyllä sillä kynttilä sammuu, vaan ei sammu. Bonds that were once thought unbreakable have now been cut free. The heart is always the first to fall. What of Jason and Nick? Brothers in arms, but with a darkness in their past that will test the strength of their friendship. Let's not forget that they've already lost Corporal Merwin to the dark, and the night is still young. Which brings us to Salim. He seems level-headed, an almost reluctant soldier, perhaps. An unwelcome fate now awaits our survivors, trapped beneath the earth, swallowed by the void. One by one, their lights will be snuffed out, unless you can find the means to save them. It's not my place to concern myself with the affairs of others, but it does keep things interesting. I can offer you some words of advice, as long as you are willing to keep this strictly between ourselves. A prudent choice, all things considered. Mitä sä valitsit? I met a blind man who impressed upon me these wise words. Ei vitsi. Long is the way and hard, but out of hell leads up to light. That's all for now. Mutta nyt. Yes. Yes, nyt oli tiukka jakso kyllä. Nyt tehtiin päätöksiä puolesta ja vastaan. Pysy kuule linjalla, että näet, miten tämä seikkailu etenee ja jossain vaiheessa myös päättyy. Kiitos Raatokaiselle taas uudesta jaksosta. Me jatketaan tätä aivan pikapuoliin ja muista tykätä ja kommentoida molempien videoihin ja tilata kanavat, jos et ole vieläkään sitä tehnyt. Siis se on helppoa ja ilmaista. Mutta ei mulla sen kummempia. Me toivotetaan mukavaa päivän jatkoa ja me palaamme seuraavan videon merkeissä. Kiitos kun katsoit. Moi. Kiitos.